Oletteko valmiita esittelemään itsenne, miten te liitytte tähän meidän tämän päivän aiheeseen? Kyllä. No Pasi, aloitatko noin reippaasti? Kiitos. Seuraavan kerran en aloita. Joo, joo, miten työ liittyy täällä Jamkissa tähän yritysten kanssa yhteistyöhön. Niin tosiaan mä oon kumppanuus- ja yrittäjyys- ja innovaatiotiimin vetäjä. Ja meidän oma porukka, niin me yritetään edesauttaa koko kuntoutusinstituutissa ja tietysti Jamkissa ja hyvinvointi-instituutissa niin laajasti sitä yritysyhteistyötä monella eri tavalla ja tasolla sekä TKI-projekteissa että siellä opetuksen monilla rintamilla, niin laaja-alaisesti ollaan edistämässä sitä hommaa. Kyllä, ja sun historiakin varmaan tukee tätä. No Mikko, miten Crazy Town ja Mikko Korpela? Joo, kiitoksia. Crazy Townista tosiaan Korpelan Mikko ja vedän meillä taas sitten tällaista projekti- ja konsulttiliiketoimintaa. Eli mehän ollaan arkityössä, niin Crazy Town on Suomen suurin yksityinen asiantuntijoiden yhteisö- ja coworking-tila. Meillä on vähän reilu 400 Y-tunnusta sisässä ja toimitaan 6 paikkakunnalla. Mutta sitten miten tähän aiheeseen liittyy tähän työelämäyhteistyöhön, korkeakoulujen työelämäyhteistyöhön, niin me toimitaan tämmöisenä brokerina, välittäjänä näiden yleensä niin kuin korkeakoulujen ja elinkeinoelämän välillä. Käynnistään erilaista käytännön tason toimintaa ja just niin kuin mainitsit, niin vähän kartoituksia ja tämän tyyppistä tehdään. Hyvä. Kiva, kun olet täällä. Ja sitten Joo, Jarno Mikkonen, Jyväskylän yliopisto, tutkimus- ja innovaatiopalvelut. Siitähän se on nimestä jo kuulostaa, että niin kuin vähän tähän suuntaan ollaan menossa. Eli autetaan henkilökuntaa ja opiskelijoita, tutkijoita ja saattamaan heidän tutkimustuloksensa niin kuin mahdollisimman hyvin yhteiskuntaa, jalkauttamaan niitä sinne, että ne ei jäisi vaan sinne niin kuin. Olen joskus kuullut puhuttavan norsunluu tornista, kun yliopistosta puhutaan, niin että jos me saataisiin sieltä niin kuin tornia vähän hajotettua, niin innovaatiotoimintaa, TKI-liiketoimintaa, kaikennäköistä yritysyhteistyötä, opiskelijaprojekteja, siihen liittyy niin kuin kaiken kaikkiaan tämmöinen tutkimuksen jakaminen muualle kuin se, että sinne yliopiston omiin sopukoihin. Hyvä, kiitos. Ja teille on annettu muutama kysymys etukäteen valmisteltavaksi. Siirryttäisikö siihen ensimmäiseen kysymykseen? Mitä teidän mielestä kuuluu tähän engagement readiness-termiin? Mitä se tarkoittaa suomalaisessa kontekstissa? Joku muu saa jaloittaa. No, minä nyt sanoin tässä ääneen jotakin. Engagement readiness on mun mielestä terminä, siis se kuulostaa just siltä, että kuinka hyvin ikään kuin ollaan valmiudessa siihen, että sitä yhteistyötä aloitetaan eri tasoilla. Jostakin puhuttiinkin, että se on hankala termi ehkä vähän hahmottaa, että aika paljon vaatii semmoista tietämystä ja tietoisuuden lisäämistä, varsinkin siellä oppilaitoksen sisällä, koska en tiedä, tiedätte varmaan paremmin omia oppilaitosten lukuja, mutta puhutaan siis sadoista, ellei tuhansistakin ihmisistä, jotka työskentelee vaikka organisaatiossa nimeltä Jyväskylän yliopisto ja Jyväskylän ammattikorkeakoulu. Niin, jotta tämmöinen readiness olisi niin kuin mahdollisimman hyvällä tasolla, niin mahdollisimman monenhan pitäisi silloin olla siinä vähän hököllä, että mitäs tässä minun työni kannalta tämä tarkoittaa. Kyllä, jos mä jatkan tuosta, niin kyllä minusta tuo vuorovaikutusvalmius, niin kyllähän se tarkoittaa niitä kohtaamisia sinne työelämään. Ja tietysti nyt vielä sitten tässä ehkä painotus varmaan sinne yrityksiin, mutta toisaalta taas meillä on paljon semmoisia aloja, missä tehdään taas sitten sen julkisen työnantajan kanssa myös yhteistyötä ja siihen niihin kohtaamistilanteisiin. Ja kyllä mun mielestä niin kuin Jamkissa, niin kun mä katson tätä porukkaa täällä, niin kyllä mä heittäisin kaikki tämän niin kuin ihan milloin vaan, kenen kanssa tahansa työelämää puhumaan, ja me on valmennettu paljon, meillä on tosi monta eri valmennusohjelmaa mennyt Jamkissa, ja sen takia niin kuin mun mielestä tosi hyvä luotto siihen, ja nyt taas viime viikolla käytiin yritysvierailla, niin joka kerta kun sä menet sinne yritysvierailla, niin sieltä jää hyvä fiilinki. Siis yritys tykkää, meidän oma jengi tykkää, me saadaan hyviä lähtöjä, ja oikeastaan se iso ongelma, mikä aina näissä isoissa valmennuksissa, mitä puhutaan henkilöstön kanssa, on se resurssi ja se, että miten me saadaan se sinne normaaliin arkeen, että se ei ole niin kuin ylimääräinen juttu. Siitä varmaan voi muutaman sanan jatkaa kanssa jossain kohti, että miten se sinne menisi, mutta kyllä mä sanon, että kyllä me ollaan tosi hyvin valmiita sinne. Mutta sitten taas nyt vaikka korona, niin eihän siellä oltu, Teamsin kautta oltiin ja nytkin tosiaan oli muutamat mukana käynnillä, niin sanoi, että
yli 2,5 vuoteen ei ole käyty yhdessäkään firmassa, ei missään. Tosi mahtavaa, ihanaa. Ja ehkä se taito on vähän ruosteessa, että sitä pitäisi varmaan sit vähän lämmitellä kanssa mutta uskon siihen kyllä, että me ollaan tosi valmiita siihen. Eli nostit Pasi tämän, että ammattikorkeakoulussa ollaan tavallaan tietyllä tavalla jo valmius nähty tässä kohtaamisissa. Kyllä. Me oltiin tässä projektissa ainoa ammattikorkeakoulu, 4 muuta toimijaa oli tiedeyliopistoja, ja nyt meillä on täällä tiedeyliopiston edustaja. Mitäs sinä näet, että mitä tämä engagement readiness termi niin, pitää? Niin, tietysti tuo koko engagement-termi, onko se nyt sitten kihlaamista vai osallistamista vai kytkentää vai sitoutumista vai mitä se on, että se on niin kuin jo itse terminään, tämä on aina hauskaa, kun ruvetaan niin kuin monikieliseksi menee sinne, päästään semanttisiin ongelmiin. Mutta mä näkisin, että se voisi kuvastaa silleen, niin kuin, että mun suosikki tästä Engageista on se, että jos olette joskus katsonut Star Trekkiä, niin siellä on toi Jean-Luc Picard, aina kun, ennen kuin lähetään, sanoo, että engage. Ja se tarkoittaa siis sitä, että silloin siellä konehuoneessa tiedetään, että okei, että nyt pitää pistää poimuajo päälle ja navigaattorit tietää, että nyt pitää ruveta katsoa, että mistä mennään pilvien läpi ja tuolta noin ja sitten pitää olla sensorit päällä, ettei romulaiset pääse hyökkäämään vastaan ja muuta. Että, niin kuin, että se on monella tasolla pitää olla sitten se valmius olemassa. Mutta se, että kuka sen engage sitten sanoo, niin se on aina, että voisi olettaa, että se pitäisi tässä vaiheessa olla sellainen, että se niin löytyisi sieltä tasolta aina itsestään, että ei tarvitse odottaa, että meilläkään, että rehtori aina sitten kuukausipuheessaan sanoo, että engage. Mikä olisi kyllä aika hienoa, pikku vinkkinä sinne kekelle, että mut joo. Kyllä, ja tuosta mä otan kyllä tuossa Jarno hommasta koppia siitä, että navigaattorit päälle, että nyt taas niin koronan jälkeen, kun lähdetään tuonne yritysvieraille, niin melkein pari myöhästy, koska ne navigaattorit ei ole ehkä päällä tai sinne ei lähdetty aikaisin. Vitsi, että täällä onkin aamuruuhkat Jyväskylässä, jotka eivät ole kauhean suuret, mutta kuitenkin niin oikeasti niin navigaattorit päälle ajoissa liikkeelle. Kyllä. Ja sitten kuitenkin mekin tehtiin 2019 OKM:lle ja TEMille tämmöinen selvitys tästä engagementista nimenomaan, mikä on se työelämäyhteistyön nykytila korkeakouluille, niin mun mielestä niin kun haasteltiin yrityksiä, jotka tekee yhteistyötä oppilaitoksen kanssa jollakin tasolla, engage, ja sitten oli yrityksiä, jotka ei tee mitään. Niin tiedättekö, mikä oli suurin syy niillä yrityksillä, jotka ei tee yhteistyötä, että mikä he kokee, että miksi ei tehdä? Mikä oli niin kuin yksittäinen suurin syy, minkä ne nosti esiin? No se, että korkeakoulu ei ole yhteydessä meihin. Et sieltä yritysten puolelta ajatellaan, että kun ei puhelin soi, ei kukaan käy, niin kyllä se varmaan ehkä vaatii sen Picard, joka sanoi, että engage. Kyllä, joo. Aivan mahtavaa. Laitetaanko nyt yleisölle yksi herättävä kysymys? Täällä on osoite menti.comissa, tuossa on koodi teille näkyvillä, nyt saatte herätä, jos ette jo heränneet. Ja yleisökysymyksenä kysytään, mitä kaikkea kuuluu korkeakoulun vuorovaikutusvalmiuteen? Saa laittaa muutakin, mitä tässä panelisteita oikeastaan jo vähän tulikin. Itselleni tuli mieleen, että pitäisikö tuo engagement readiness jotenkin nyt brändätä toisella tavalla suomen kielellä? Kyllä mä suosittelen. Kyllä se aika vaikea on. Moni ei ehkä lähde keskustelemaan siitä, jos se on liian vaikea se pelkästään se termi siellä. Että. Niin, jos on kauhean pitkä, niin sekin on sitten vuorovaikutusvalmius, niin no se on ehkä, no joo, kyllä se vielä ehkä taipuu. Tässä olisi Crazy Townille hyvä tehtävä, että tuot sä jonkun viisaan kaikkiin ymmärtävän termin nyt sitten. Niin semmoinen, että se sopii sinne iskulausetta tätä lisää. Kyllä, just näin, että se on semmoinen lyhyt ja ytimekäs. Yhteistyövalmius. Täällä on Mentissä tämän näköistä, kun kysyttiin, mitä kaikkea kuuluu korkeakoulun vuorovaikutusvalmiuteen. Prosessit, myyntipuhe, ketterä organisaatio, halu toimia yhteistyössä, sieltä tulee motivaatio, tietoisuus, se oli aivan juuri kun tuli paneelista. Ja kyllä ehkä sekin, jos ajatellaan, että mielestäni työelämän valmius pitää olla niin kuin niillä opiskelijoilla, kun ne lähtee sinne, ja, niin kyllähän se tarvitsee olla henkilöstöllä kanssa ja mun mielestä just sitä, että vaan enemmän siihen aikaa saataisiin ja sitä yhteisymmärrystä sinne, niin kyllä siellä aina oppii molemmat osapuolet, kun tunnin käy neuvottelemassa monista asioista. Niin. Siitä päästäänkin varmaan siihen seuraavaan kysymykseen panelisteille. Eli meillä on muodostettu parit tämmöiset väitteet, ja me haluttaisiin kuulla, mitä nämä panelistit niistä väitteistä on mieltä. Ensimmäinen väite liittyy tämmöiseen kuin PK-yritysbarometrissa. Todettiin, että
kuinka vähän tehdään yhteistyötä. Tämä on tehty siis Suomessa. Tähän on vastanneet PK, siis mikro, pienet ja keskisuuret yritykset. Ja nämä siniset palkit täällä osoittaa sitä määrää, mitä nämä yritykset eivät tee työelämäyhteyttä. Jonka vuoksi haluankin kysyä teiltä, tai sanoa väittämän, että työelämäyhteys mikrokokoisten yritysten kanssa on vaikeaa. Mitä mieltä olette väitteestä? Mä voin aloittaa. Siis se on sekä että. Siis se on siinä mielessä, että siinä on kauhean pieni byrokratia, jos ajatellaan niin kuin vaikka tämmöistä niin kuin opinnäytetyötä tai jotain tämmöistä, mikä voisi syntyä henkilökohtaisten suhteiden avulla. Että kun on se engagement siellä puolin tai toiseen, että mielellään vaikka semmoinen, että entinen opiskelija ottaa yhteyttä, että hei, että meillä tehtiin silloin sitä virtausdynamiikkaa siellä teidän kurssilla, että nyt tarvitsisi semmoisen osaajan tähän tekemään tätä, kun meillä ei aika riitä. Hyvin mahdollista, hyvin toimiva ja hyvin onnistunut. Sitten taas, jos me ruvetaan hakemaan näitä meidän veturiyrityksiä tai kaikkea muuta, niin aika harvassa on sitten semmoiset niin kuin meillä omat rakenteet yhteiskunnassa, että jos niin kuin haluttaisiin, että vaikka Business Finlandin tai jonkun muun kautta tulisi tämmöistä niin kuin taloudellista tukea siihen, että mikroyritykset voisi hyödyntää palveluita, niin siellä on joitakin pieniä instrumentteja, mutta ne voi olla semmoisia, että niitä ei välttämättä niin kuin tiedosteta, että ne yritykset ei ainakaan tiedosta, niin eikä niillä ole aikaa mennä penkomaan sitten verkosta. Musta tuntuu, että mulla ei ole aikaa mennä meidän, en saanut sanoa tätä ääneen, mutta sanon kuitenkin, meidän omasta intranetistä, sieltäkään ei välttämättä ihan kaikkea löydä. Niin saatikka sitten, että menisi johonkin niin kuin vieraaseen ympäristöön etsimään. Että olisikohan mulla nyt tähän, voisinko mä saada tästä jotain tukea, että mun ei tarvitsisi kaikkea tätä maksaa itse. Niin se on se haaste. Hyvä, nostit rahoituksen. Jos mä jatkan tuohon, niin siis rahoituksen näkökulmasta toi on niin kuin vaikea, vaikka nyt näissä niin kuin Business Jyväskylä ja Kasvu Openin tai JNE, niin siinäkin on vaikea ymmärtää se, että toi mikroyritys, niin se ei oikeastaan tuo kyllä meidän TKI-laariin kauheasti tai tutkimushankkeisiin. Meilläkin aika paljon tutkimushankkeita teille niitä pääasia, niin niihin niiden osallistuminen tai tämmöinen on erittäin vaikeaa. Mutta sitten taas toisaalta niin meilläkin niin kuin opiskelijajuttuihin, niin taas valmistellaan montaa innoflässiä, eli tähän meidän vanhaan innovaatioviikkoon, niin semmoiset, siellä on ihan yhden naisen yritys tai yhden henkilöyritys tai viiden hengen yritys, niin semmoisia keissejä, että ne taas toimii sinne opiskelijan niin kuin näkökulmaan ja projektiin täysin hyvin, että sitä vaan sitä kategorisointia, mutta euroja niistä ei meidän rahoitusmalli ei tule siinä mielessä, kyllä, että siinä mielessä se on vaikeaa, mutta pitää löytää oma lokero sille. Eli puhut juuri toimeksiannoista opintoja. Kyllä, sinne ja siellähän ne tuottaa sitten niitä opintopisteitä, mutta tämä TKI ja tutkimuspuoli, niin se on, sen ansaintamalli ei toimi. Ja niihin, jos lähdetään varmaan rakentamaan hankkeita, niin erittäin epätodennäköistä, että kahden mikroyrityksen kanssa saadaan joku TKI-hanke pystyy. Niin, toi on hyvä väittämä. Siinä mielessä, että kyllä se niin kuin munkin mielestä on haastavaa, mutta ei tosiaankaan mahdotonta. Ja sitten siinä on niin kuin paljon hyviä tällaisia ikään kuin sivuosumia, mitkä saattaa tulla siitä yhteistyöstä, että se ei välttämättä ole suoraan se euro, mikä siitä tulee vaikka korkeakoululle, mutta se saattaa olla vaikka mikroyrityksissä, meidänkin oma yritys on siis kuitenkin suhteellisen pieni, että meitä on alle 20 henkilöä, tämmöinen nakkikioski ollaan, mutta silti me päästään mukaan eurooppalaisiin konsortioihin vaikka yhdessä korkeakoulujen kanssa. Meidän osaamista arvostetaan niin siinä, että se yritysosaaminen tai yritysnäkökulma halutaan usein tietynlaisiin hankkeisiin. Ja itse asiassa on tietynlaisia vipuja ja resursseja ja rahoituksia, mihin ei pääse mukaan, jos ei lähde liikkeelle se hanke, jos ei siinä ole tarpeeksi mukana yrityksiä. Eli sitä kautta niin kun ainakin itse ollaan puhuttu paljon yrityksille meillä kreisitaunnallakin, että lähtekää rohkeasti tekemään niitä yhteyksiä, koska saatatte päästä mukaan sitten tämmöiseen vaikka kansainväliseen hanketoimintaan, mihinkä muuten ei olisi mitään asiaa, mutta sen korkeakoulun kyljessä yhdessä tämmöisessä konsortiossa se voi oikein olla mahdollista. Ja sitten tietenkin toi, että kyllähän ne mikroyritykset niin kuin kasvaa ja opiskelijatyöstä voi tulla jossain vaiheessa niitä monimuotoisempia, monimutkaisempia yhteistyötapoja, että toinen, mitä ollaan kanssa toteutettu aika paljon, että kun se yhteistyön tavat ovat, niitä on niin kuin monta. Et ei ainoastaan se, että
aloitetaan tutkimus- tai kehitysprojekti, vaan se on nimenomaan sitä oppilasvaihdantaa tai toisinpäin. Että otetaan vaikka osaajia korkeakoulusta siihen varjostamaan yrityksiä. Me puhuttiin tiistaina, just meillä oli tämmöinen Future of Universities-foorumi, niin tästä asiasta, että pitäisi tehdä enemmän vaihdantaa pari viikkoa, viikko siellä, viikko toinen täällä, niin niitä vaan hyödyntää niin kuin monella tavalla niitä yhteistyömalleja, ettei ainoastaan mennä niin kuin käärmettä pulloon sen rahan perässä välttämättä. Kyllä, ja sitten ehkä toimintamallit kanssa, kyllä sinne tuo ihan mikro niin kuin 1-5, niin ei sinne voi sanoa, että hei, katsokaa meidän intrasta ja löytäkää sieltä oikea lomake ja täyttäkää se lomake, niin se loppuu siihen, koska emme löydä itsekään niitä lomakkeita sieltä, niin kestävyyslaji on siinä. Siinä kohtaa soittajaa, voittajaa tai sähköpostilla suoraan lähestyä. Ja just niin kuin sä sanoit, kohtaamiset toi minusta hyvin esiin tässä äsken, niin että se on niin kuin kuitenkin se tärkein. Pienillä ei ole niitä yhteyksiä, isoilla on. Täältäkin otetaan Valmetit ja Valtrat ja muut, niin kyllähän ne tekee koko ajan monella tasolla. Mutta kun otetaan uusi yritys, joka on syntynyt toissa viikolla, niin sillä ei ole niitä yhteyksiä. Se tarvii jonkunnäköisen kohtaamispaikan ja jonkunnäköisen sillan sinne oppilaitokseen. Tuli mieleen, Pasi, vielä, kun sinä käyt näissä pienissä mikrokokoisissa yrityksissä, onko tullut vastaan tämän tyyppinen, että ei ole aiemmin tehty yhteistyötä tai onko se koettu vaikeaksi? No, ilman muuta tietysti on siellä paljon niin kuin tuolta tilasta näyttää, niin että ei ole tehty. Ja se, että sen takia tietysti ne, ketkä ei ole tehnyt, niin ei voi kokea sitä kovin vaikeaksi, mutta niiden kanssa, kenessä on, kanssa on päästy liikkeelle, niin mun mielestä se on ihan niin kuin normaalia hommaa ja kyllä ne hyvin ymmärtää, mutta niille pitää myös se aika freimi kertoa, että mikä täällä on, että ei täällä tapahdu niin, että toimeksianto tulee nyt ja sitten siihen pitäisi olla vastaus näin. Ja vaikka yrittäjien tämmöisillä yhteisissä tilaisuus ja yrittäjäjärjestöjen tilaisuuksissa, niin kyllä mä sanon niille sama homma, että jos te laitatte sähköposti massapostina, että hei, te ostakaa tätä, niin kuinka moni sieltä oikeasti ostaa, niin se on ihan sama tänne, jos sä laitat idean, että kuka tarttuisi tämmöiseen vaikka päättötyöhön, niin ei siihenkään tuosta vaan noin vaan tartuta, että kyllä sitä pitää myydä myös tänne päin ja olla aktiivinen siinä, että sä löydät sitten se oikein kontaktin sille ja näin, että se on molemmin puoli ymmärtää ne, että ne ei tule niin kuin heti, siinä menee vähän kauemmin aikaa ja meidän niin kuin korkeakoulun vuosikellossa pitää pystyä vähän niin kuin elämään ja sen takia niitä kumppanuuksia rakennetaan, että sit ne kumppanit ymmärtää, että hei, että tuolla tammikuussa lähtee liikkeelle toi ja maaliskuussa tää, mutta niin ne pienet oppii ihan yhtä hyvin kuin isotkin. Nyt mainitsit tuon kumppanuus. Meillähän ainakin Jamkissa on tämmöinen kumppanuussopimusmalli, eli sitten tavallaan on yhteyshenkilö meillä Jamkilla, joka nimetään olemaan yhteydessä siihen yritykseen. Otetaan seuraava väite, joka oikeastaan liittyy tähän. Väite sanoo, että työelämäyhteyksien soveltaminen opettajan työssä ei ole tarpeellista kaikille opettajille korkeakoulussa. No kyllä mä niin kuin teeman puolesta sanon, että se on kaikille tärkeet. Ja sitten Minnan kanssa on tehty niitä opettaja- ja yrittäjyysmittaristokyselyitä ja näin, että jos se työelämävalmius täytyy olla, niin kyllähän se täytyy olla kaikilla. Mutta se, että tarvitsisi kaikki olla semmoisia siellä keihänkärkenä, ja kun sanotaan, että hei, lähe ja menee, niin tästä porukasta löytyy ja meidän niistä luovuutta, kumppanuus, valmennuksista, niitä henkilöitä meillä on joka yksikössä, joka tiimissä, niin sä voit napata mukaan, että hei, että Pasi tuuppas mukaan tänne tai Minna lähepäs mukaan ja näin, että tyyppejä löytyy, kenen kanssa sinne pääsee, mutta kyllä se tietyllä tavalla kuuluu kaikille. Joo, mä mietin siis niin kuin tätä toista aspektia tässä nyt sitten, niin kuin, että esimerkiksi kun ajatellaan tutkija ja opettaja. Et voitko olla, jos sä olet laitoksessa, joka antaa Suomen korkeinta niin kun opetusta yliopistossa, niin jos et sä tutki siellä mitään, niin kuinka sä voit antaa sitä korkeinta opetusta? Ja toisaalta taas sitten, jos on yksi meidän tehtävä on opettaa niitä tätä, ja tuoda tätä tiedonvaloa julkisuuteen ja muualle siellä, jos sä pelkästään tutkit siellä ilman mitään näitä muita, niin eihän sekään toimi. Eli kyllä näitä niin kuin kaikkia tarvitaan tässä ja tämä on niin kuin se on se kolmas jalka siellä, että kyllä se pitää olla, että sulla pitää olla joku ymmärrys siihen, että mihinkä sitä sun kvanttilomittumisosaamista tarvitaan siellä. Nythän se on ihan hienoa, kun meillä on kvanttitietokoneet on nurkan takana, niin moni ymmärtää jo, että mihinkä tämmöistä osaamista tarvitaan, mutta joskus se voi olla vähän kauempaa.
tuohon liittyen nimenomaan minusta on tärkeää tajuta, ymmärtää myös se, että se yritysyhteistyö ei aina tarkoita sitä välttämättä projektia, vaan se, että sä voit saada yritysyhteistyön kautta parempia tutkimusaiheita itsellesi, niin tämä johtaa siihen. Ja mä olen samaa mieltä kyllä myös sillä niin molempien herrasmiesten kanssa, että pitää jollakin tasolla kuulua kaikille, mutta kaikkien ei välttämättä tarvitse olla niin siellä nimenomaan keihän kärkenä myymässä. Mutta tähän esimerkkinä kuulin, että Oulun ammattikorkeakoulu esimerkiksi on omaa TKI-toimintaansa laajentamassa niin, että jos aikaisemmin on ollut tämmöinen TKI, ikään kuin osasto, että paljonko teillekin kuuluu nyt vaikka tiimiin 3-5 henkilöä, niin he laajentaisivat niin, että heillä kuuluu jatkossa 100. Eli se tarkoittaa silloin ihan erilaista strategiaa siihen. Otetaan niin kuin enemmän ihmisiä mukaan, joilla on repussa vähän sitä TKI-toimintaa. Ei ainoastaan niin, että meillä on luukku, johon kun menee, että soita Pasille. Mä luulen, että sunkin kalenteri on ihan täynnä niitä mikroyrityskohtaamisia, mutta mitä jos olisi niin kuin edes Pasi puolikkaita tuolla maailmalla menossa? Ja tähän haluan sanoa kuitenkin sen, että niin osalle tietenkään nyt ei tuputa sitä yrityshommaa, jos sä teet julkisen työnantajan kanssa paljon yhteistyötä, että se on ihan sama asia kanssa sitten. Joo, ehdottomasti, joo. No, meillä olisi nyt seuraavaksi vuorossa taas yleisölle kysymys. Herätys. Yleisökysymyksenä menti.com osoitteeseen foodi näkyvillä. Miten ammattikorkeakoulun ja tiedeyliopiston vuorovaikutusvalmius eroavat toisistaan? Vaikea kysymys kuuluu yleisöstä. Tämä oli todella mielenkiintoinen tosiaan olla tässä projektissa mukana, kun oltiin ainoa ammattikorkeakoulu ja muut oli tiedeyliopistoja, niin kyllä siinä joutui hakemaan sitä kieltä hetken myös. Itsekin olen ollut molemmissa instituuteissa töissä, mutta ei se ole aina niin helppoa tämä asiantuntijoiden vuorovaikutus. Se saattaa välillä olla vaan, kun menet laitokselta tai tiedekunnasta toiseen, niin pitää vaihtaa kieltä. Aivan, tieteenaloissa. Niin, kyllä. Joo. No niin, täältä tulee semmoista. Tutkimuksen fokus tiedeyliopistossa ja AMKit kehitystehtävissä, kyllä. AMK luonnollisesti enemmän käytännön tasolla. Yliopistojen tarjoama yhteistyöfokus voi olla liian abstraktia. AMKissa käytännönläheisempi, joo. Enemmän yliopistossa ollaan akateemisia, tieteen etureunalla. Yliopistot tunnetaan paremmin ja AMKin roolia ja tehtävää joutuu usein selittämään. Ja ei valmiutta, vaan asennetta peräänkuulutetaan. Ja AMK tuottaa tähtiä työelämään ja yliopisto tutkimustietoa ja osaamista yhteiskunnan hyödyksi. Sitten täällä on, että AMKit olisi käytännönläheisemmin yritysrajapinnassa. On odotuksia tuloksista ja niiden laajuudesta. Kysymys. Ja sitten vielä karkastua. Kynnys kohdata yritykset ja palvelujen ja toimintojen laajuus tulee tuolta erona. Elä. Tämä elää omaa elämää, tämä meidän vastauskenttäkin täällä, mutta mitä te olette itse pohtineet panelistit tästä? Eroja. Toisaalta niin ei siinä kohtaamissa ainakaan siinä valmiudessa ole kyllä mitään eroa. Että niin siinä mielessä pitää olla kyllä ihan samat eväät sinne niin kuin yhteistyöhön. Mutta jos mä ajattelen, että on niin kuin vaikka sitä hiukkaskiihdytin puolta tuolla yliopistossa, jonka kanssa niin itse osalle taustaksi on ollut yliopistolla samassa putiikissa, missä Jarno on niin kiertänyt moneen kertaan kyllä kaikki laitokset ja sopit sieltä, niin vaikka niin kuin Virtasen Arin kanssa silloin Ari on jäänyt kyllä eläkkeelle nyt, mutta niin hiukkaskiihdytin ja miten siellä yritysyhteistyö voisi ajatella, että eihän siellä ole mitään tekemistä, mutta erittäin paljon yritysyhteistyötä ja todella hyviä neuvotteluja siellä yritysten kanssa, ihan niin kuin niitä myös niitä käytännönläheisiä kehittämisasioita siellä kanssa, mutta varmaan enemmän ne yritykset odottaa tietysti tutkimusyliopistolta niin niitä tutkimustuloksia jotain uutta, minkä takia ne sitten niissä hankkeissa ja tutkimushankkeissa on mukana odottamassa, että jos täältä jotain uutta tulisi, joka voisi olla siellä ehkä niiden tuotekehityksen pitemmässä putkessa, kun taas sitten täältä niin kuin AMK-kentästä, niin kuin tuollakin on hyvin laitettu, niin enemmän sitä kehittämistä, joka on niin kuin lyhyemmän tähtäimen kehittämistä myös, niin ehkä tuommoiselle aikajaksolle laittaisin, mutta hyvin samanlaista työtä kuitenkin. Viittasitko, Pasi, esimerkiksi innovaatioihin, ihan tämmöisiin keksintötasolla uutta?
No keksinyt kyllä, mutta varmaan sitä ihan sitä tutkimusten niin kuin tulosta ja mitä niin kuin siellä odotetaan ja katsotaan, mihinkä maailma menee. Ja ollaan aika monissakin tutkimuksissa mukana, mutta ei sillä välttämättä odoteta vielä, että hei, nyt tarvitsisi saada joku suora niin kuin keksintö tänne, vaan se, että mitä sillä alalla uutta tapahtuu. Ja koska nämä tutkijat sitten on tietenkin mukana kansainvälisissä tutkimushankkeissa, niin sä saat samalla sen alan niin kuin kokonaisuuden sieltä itsellesi, kun sä oot mukana siinä. Että ei pelkästään yhden tutkimuksen tutkia niin kuin jyväskyläläistä näkökulmaa. Joo, mä oon samaa mieltä siitä, että ei siinä kohtaamisessa tai siinä engagement readinessissa kauheasti hirveästi eroja ole. Ne on aina ihmisten välistä toimintaa ja mukavien tyyppien kanssa on mukava tehdä hommia. Mutta sit siinä ne erot varmaan tulee, että mitä haetaan siltä yritysyhteistyöltä tai työelämäyhteistyöltä. Että jos se on enemmän painottuu sinne tutkimuksellisiin yhteistyömenetelmiin, eli esimerkiksi yhteisiin tutkimushankkeisiin, mahdollisesti tämmöisiin TKI-projekteihin, sopimustutkimukseen, niin sitten se menee ehkä sinne enemmän sinne klassisen yliopiston puolelle. Mutta sitten taas ihan samalla tavalla, jos puhutaan taas opetuksellisista työelämäyhteistyömuodoista, eli jostain opiskelijoiden liikkuvuudesta tai työpaikalla tapahtuvasta oppimista, täydennyskoulutuksesta, niin ne on ihan niin kuin yksi yhteen. Ja voi olla, että esimerkiksi Amkilla voi olla paljon paremmin vielä niin kuin se väylä kehittynyt, tai ainakin mun kokemuksesta voi olla, että ammattikorkeakoululla voi olla se väylä paremmin kehittynyt siihen opiskelijoiden väliseen työhön. Mut tämäkin on semmoinen hahmotuskysymys, että me ollaan tämä UIIN, joka tässä teidän engagement readinessissäkin on ollut mukana, niin he on tätä paljon Euroopan tasolla kartoittanut ja tutkinut. Ja mun mielestä Suomessa aika vähän vieläkin puhutaan siitä, että niin kuin mitä se yritysyhteistyö oikeasti on, mitä ne keinot on, minkälaisia tapoja tehdä sitä yritysyhteistyötä. Ja heidän tässä niin kuin frameissa ja mallissaan, niin niitä on 14 listattu erilaista yritysyhteistyötapaa. Ja mun mielestä jokaisen korkeakoulun tulisi vähän katsoa sitä taulukkoa sillä silmällä, että no mitkäs näistä on niin kuin relevantteja meille. Ei kaikkien tarvitse kaikissa olla parhaita, mutta pitää valita jotain kärkiä. Me voitaisiin yleisöllekin toimittaa jälkikäteen se yksi materiaali, mitä olet Mikko ollut tekemässä. Yhdessä tämä UIN-verkostoasiantuntijoiden kanssa, jossa on tosiaan muutamasta korkeakoulusta Suomesta tutkittu ja kategorisoitu 4 erilaista kategoriaa. Iso kategoria, 14 tapaa. Joo, niin se voisi olla ihan hyvä muistutus meille kaikille. Ollaan käytetty sitä materiaalia muuten tässä meidän hankkeessa. No niin, tässä on niin, melkein niin kuin pajatso tyhjennetty jo, että mä en ole tehnyt mitä tähän enää sitten lisää. Ehkä jos niitä heroa hakisi, niin se voisi niin kuin karkeasti pistää tuohon niin kuin aikajanalle. Että se, että jos ajatellaan sitä tutkimuksen, että milloin sen tuotekehityksen tulokset on sen yrityksen käytettävissä, niin se oletusarvo siitä, että kun tässä Rajakadulla tehdään sitä, niin se olisi niin kuin nopeammin siellä tuotannossa kuin sitten, että jos me tehdään tosiaan siellä kiihdyttimellä tai aivotutkimuskeskuksessa jossakin tutkitaan jotakin, niin ennen kuin se on kliinisessä käytössä, niin siinä saattaa kestää jokunen vuosi enemmän. Muista toi on niin kuin hyvä, että esimerkki vaikka itse silloin niin kuin yhden tämmöisen kattilan valmistajan kanssa tehtiin yhteistyötä, niin just se, että mikä on ne virtaukset, mitkä on siellä niin kuin taas päästöt ja muut. Ja sitten ihan työpajoissa niin kuin katsottiin, että mitkä on 6 kuukauden odotuksia myös yrityspuolelta ja mihin tutkijat pystyy 6 kuukaudessa vastaamaan, mikä sitten vuotta ja mitä sitten semmoista 3 vuoden, että niin kuin ymmärretään se aika niin kuin kans ja sitten taas niihin liittyvät myös rahoitusmallit, että 6 kuukauden pätkää vaikka, niin ei sieltä mitään rahoituksia keretä hakea, sitten se on ihan puhdasta maksullista palvelutoimintaa. Super tärkeä pointti muuten tuo niin kun, tää odotusten johtaminen puoli ja toisin, että mitä niin kun, ei välttämättä yritykset aina muista sitä, että tämän piti olla eilen ja korkeakoulut voi ajatella, että eilen tarkoittaa meille 2 vuotta sitten. Kun alat mallintaa ja tekee jotain virtauslaskentaakin, niin siinä menee aikaa ja sitten pitää päästä sinne kenttätutkimuksiin, niin ei ole tuossa huomenna valmista. Tuli sitten seuraava vaihe tässä meidän paneelissa, jossa me siirryttäisiin konkreettiseen, eli abstraktista konkreettiseen. Joo, aina paha vaihe tiedeyliopistoedustajalta. Jaha. No, ollaan pyydetty miettimään etukäteen jotain esimerkkejä hyvästä vuorovaikutusvalmiudesta. No mä voin aloittaa tästä, niin sieltä Jarno saa miettiä, että tuolla on vaikeita tiedeyliopistovastauksia, mutta kyllä mä niin kuin just tätä heittäytymistä, että nyt vaikka tämä kasvuoppini ja Business Jyväskylän yliopiston kanssa niin kuin Seed Village, niin Jarno on siellä kanssa heittäytymässä mukaan. Niin kyllä meiltäkin niin kuin vaikka liikunta
terveys hyvinvointi, niin nopeasti saatiin 8 hengen tiimi sinne kasaan. Ja jo tänään varattiin, että mitäs, minkälaiset esitykset ja kuukauden päästä tai loppukuusta ollaan siellä yritysten kanssa niin kuin liekeissä niitä koutsaamassa. Ja antaa sitten nimenomaan se oma osaaminen. Ei mitään yliyrittämistä tarvitse olla, vaan se, että mitä sulla on omaa osaamista, niin siellä on taitaa olla 10 ja 10 molemmissa ohjelmissa niin kuin 20 yritykselle taas sitä niin kuin korkeakoulujen osaamista, niin kyllä mun mielestä sekin on semmoinen hyvä heittää, että me just tätä oikeaa valmiutta, että ei sulla tarvitse olla mitään valmista, vaan sä lähdet sinne kertoa sitä omaa näkemystä. Ja niitä haasteita, mitä me ollaan täällä korkeakoulussa ratkaisemassa, niin halutaan tuoda niitä näkökulmia mukaan. Näin, siinä yksi, jos mennään silleen, että ei tyhjentä pajatsoa. No, ei tyhjentä vielä pajatsoa. Mm. Joo, kyllä meillähän tuolla Startup Lab muun muassa on tämmöinen, mikä hyvässä yhteistyössä Jampin kanssa nyt vieläkin taaskin pyörii, niin eli tämmöinen, missä niin kuin yliopiston sisältä pyritään hakemaan tämmöisiä uusia ideoita, ja se on opinnollistettu sillä tavalla, että sitä opiskelijat saa sitten pisteitä ja tätä kehittävät hommaa. Ja sitten meillä on tämmöisiä, niin kuin, että onko se ilmiöpohjaisuus nyt oikea sana, mutta tämmöisiä niin kuin JU Wisdom, missä mennään niin kuin tämmöisen kestävän kehityksen linjoja tai kestävän kemian ohjelmaa, missä haetaan tämmöisiä niin kuin ekosysteemejä tältä alueelta ja miksei laajemminkin, ja pyritään niin kuin ratkaisemaan näitä meidän niin kuin isompia ongelmia. Ja ne on sitten semmoisia, että ne niin kuin toisaalta meidän yliopistolla ihanasti rikkoo nämä tiedekuntarajat, että siellä tehdään eri niin kuin, opiskelijat ja henkilökunta ja sitten tuolta eri tiedekunnat, mutta myöskin sitten totta kai ulkopuoliset toimijat, että sekä niin kuin nämä julkiset toimijat että sitten yritykset, niin kaikki puuhataan yhdessä, että saataisiin niin kuin puhtaampi huominen meille, tai ei ainakaan liattaisi enää lisää. Realismin näkökulma tässä. Viittasit just tähän Wisdomiin. Se on tosiaan semmoinen yhteisö, jossa on kaikki eri tiedekunnista tutkijat, jotka liittyvät tähän vaikka ilmastonmuutoksen tai kestävän kehityksen aiheisiin. Eli siellä ensin keskenään harjoitellaan tätä vuorovaikutusta ja sitten tekevät yhdessä jotain hankehakemusta tai yhteistä työelämäyhteyttä luovat sitten toimeksiannon puolelta tai jotain tämän tyyppistä. Eli se on hyvä esimerkki kyllä siinäkin kohtaa. Joo. Tai tämmöinen valmius siihen, niin me ollaan lähdetty aina yleensä siitä liikenteeseen, kun se yhteistyöhän itsessään on aika monimutkaista ja on erilaisia ihmisiä ja erilaisia organisaatioita, jotka siihen liittyy, niin mun mielestä semmoinen hyvä peruslähtökohta on se, että jos oppilaitoksessa tulee tai korkeakoulusta tulee joku ihminen tai työryhmä tai tiimi tai projekti, jolla on halu, lupa ja kyky lähteä tekemään sitä engagementtia. Jos joku näistä puuttuu, niin yleensä silloin mennään niin kuin vähän jo vihkoon. Jos ei ole halua, niin sitten sitä on vaikea työntää niin kuin narulla pulloon. Jos ei ole kykyä, niin sekin alkaa turhauttaa aika nopeasti, että tässä ei niin kuin synny mitään. Ja lupapullo liittyy aika usein sen korkeakoulun tämmöiseen niin kuin strategiseen valintaan, että halutaanko me oikeasti mennä tai niin kuin tehdä tämän tyyppistä toimintaa. Ja meillä on yksi hyvä case-esimerkki tuolta Lahdesta mun mielestä, missä niin kuin kaikki nämä kolme kohtaa. Me ollaan sen Lahti Sports Hub nimisen tämmöisen projektin kanssa tehty nyt muutaman vuoden töitä, ja he on tavallaan kehittänyt käyttöliittymän huippu-urheilun ja huippu-urheilun edistämisen tämmöiseen niin kuin projektiin. Ja se on Ladekin vetämää, mutta siinä on mukana LUT-yliopistoa, LAB-yliopistoa ja sitten yksittäisiä isoja yrityksiä ja meidän kaltaisia broker-organisaatioita, ja se on just semmoisen soppa, miltä se kuulostaakin, että aina kun joku keksii jonkun idean, niin tarvitaan vähän kaikilta niin kuin eteenpäin, että pystytään potkimaan sitä projektia niin kuin maailmalle. Ja toissa viikolla oli meillä yksi esimerkiksi tällainen bootcamp, mikä me järjestettiin, Crestan järjesti, broker-organisaationa kutsuttiin kaikki kokoon, yritykset pitsas noin 15-20 pk-yritystä Päijät-Hämeestä, ja serk.fi, eli tämmöinen LUTin työelämäyhteistyöalusta, otti koppia näistä yritysten ideoista ja pyrki löytämään niihin tieteellistä evidenssiä. Hirvittävän monimutkainen paletti järjestää, mutta tapa, koska oli tämä halulupa kyky siellä taustalla, niin saatiin homma toimimaan. Oletko Mikko sitä mieltä, että tämän tyyppistä voisi niin kuin skaalata muihinkin konteksteihin, kun teillä on sportti siinä, mutta että olisi vaikka joku muu ala? Kyllä joo. Jos tämmöiset niin kuin teidän tyyppiset monitorit ja muut on niin kuin hyviä työkaluja, kun ne otetaan käyttöön, koska ne tuo tavallaan antaa sen käyttöliittymän ihmiset, miten tätä ajetaan, mistä me lähdetään liikenteeseen, mitä meidän pitää tehdä, kun nämä on monimutkaisia asioita, kun puhutaan 4, 5, 6 organisaation yhteistyöstä, niin tarvii jotain niin kuin semmoista selkeyttä yleensä sinne taustalle. Kyllä.
Ja tuo voisi mahdollistaa myöskin sen, sitten, että ne pienet ja isot yrityksetkin siellä löytäisi toisensa, että kun ne ei välttämättä todellakaan kilpaile samassa sarjassa ja sitten ne pääsisi mukaan samoihin projekteihin. Se kurssi on hyvä. No kyllä mä sanoisin tuohon niin hyviä esimerkkejä siitä, että aina kun se tuot tänne kampukselle uusia ihmisiä, niin ne aina yllättyy positiivisesti. Niin kyllä mun mielestä se kohtaaminen täällä on niin hyvä, että vaikka esimerkkinä nyt oli kihun tutkijoita, jotka on sitä liikuntaa huippu-urheilua ja hyvin kapeasti joku sitten maastohiihtoa, joku ampumista ja joku muuta, niin ajattelin, että mitäs tekemistä silloin meidän kanssa, niin käytiin vaikka niin kuin meidän niin kuin sekä hyvin puoli läpi, että sitten kyperiä, sitten meillä ja tämä labrat täältä niin kuin Rajakadulta, niin se on vaikka jotain pinnotetta jonnekin, niin siellähän löytyy paljon sellaisia ajatuksia, että hei, mitä tässä voisi yhdessä tehdä, ja kaikki oli yllättyneet, että hei, että Jyväskylässä ollaan ja ei ole tietty, ja vitsi, että tässä on niin kuin mahdollisuutta. Että kyllä mä silleen näen, että kyllä me ollaan valmiita niihin vuorovaikutuksiin, kun jo löytyy jokaiselle oma rooli, että ei niiden tarvitse olla siellä labrassa ja vaikka jonkun tutkijan kummassakaan päässä, niin se myyjä vaan meitä muita on siinä mukana, jotka sitten hoitaa sitä neuvottelua. Ja kuitenkin nimenomaan, että se myyntihän täällä niin kuin terminä on jo huono, vaan oikeasti neuvotellaan yhteistyötä. Eihän normaali neuvottelu, tai jengi käy joka päivä istuu kokouksissa ja Teamsissa, niin se on tuttua touhua, että ei kannata sitä pelätä. Sitten ehkä jotain tuosta vuorovaikutusvalmiudesta sinne opiskelijapäähän kanssa, että kyllä meillä vaikka nyt otetaan se Innoflässi yhtenä esimerkkinä, niin sinnehän tulee niitä yrityskeissejä, ja vaikka viime vuonna niin e-cycle, tämmöinen firma tuli yritystehtaalta, ja kaksi yliopisto-opiskelijaa, sieltä tuli firmansa kanssa esittelemään se homma ja 60 opiskelijaa lähti sitä tekemään. Ja nehän innostuu ihan eri lailla, kun siellä on niin kuin taustalla yritys, jolla on oikeasti tarve ja merkitys, mitä tässä oikeasti tehdään. Ja nyt sitten sekin yritys on siellä sitten e-passin sisässä, että voitte katsoa, että sielläkin semmoinen pienimuotoinen exit on tehty, että niin kuin monenlaista. Ja siis ne vuorovaikutus sinne opiskelijoiden kanssa niin erittäin loistavaa senkin tiimin kanssa ja näin. Että sitä on monella tasolla. Kyllä. Ja puhuit tuosta myynnistä, niin otanpa aasinsillan nyt, Mikko, sä saat myydä. Miten Crazy Town on esimerkki vuorovaikutusvalmiudesta? No, jos puhutaan tästä työelämäyhteistyöstä, niin Marko Seppä, joka on jyväskyläläisille ehkä tuttu, hän on ollut aikoinaan yliopistolla rakentamassa tämmöistä kiihdyttämöä, niin hän sanoi mulle yhdessä kerran niin tämmöisessä kahdenkeskisessä keskustelussa, että kuule Mikko, että mä oon vähän miettinyt, että toi korkeakouluyritysyhteistyö toimii ainoastaan, jos on jonkun business. No meidän business on tavallaan se, me ollaan siinä se välittäjäorganisaatio, eli me halutaan, että te ja se yritys onnistuu, ja me pyritään luomaan siihen jonkinnäköinen rakenne, projekti, kohtaaminen, co-creation, mitä ikinä se onkin. Niin kyllähän se niin kuin on meidän juttu Crazy Townilla. Eli meitä kiinnostaa se, että näitä syntyy, koska sitten me taas nähdään oma paikkamme siinä, että me ei välttämättä olla, ei meidän kannata rakentaa semmoisia ympäristöjä, mitkä on jo täällä olemassa esimerkiksi näille korkeakouluille. Tai teillä on se osaaminen esimerkiksi vaikka niiden hankkeiden hallinnointiin tai johonkin tutkimusyhteistyöhön tai muuhun. Niin me vaan yritetään niin kuin tietää oma paikkamme ja kiihdyttämään ja sitä kautta niin kuin mahdollistamaan parempia tuloksia. Ja se, missä te sijaitsette, tuolla keskustan kiinteistössä, teillä on siellä paljon työelämäedustajia jo. Joo, tervetuloa sinne. Siellä on 3500 neliötä tuossa vanhoissa Anttilan tiloissa, jos te on vielä käyneet, niin sinne sopii kyllä tulla kahvit keitellä. Hyvin myyty. Viimeinen, mutta ei vähäisin kysymys panelisteille, ja voitte miettiä yleisö, jääkö joku vielä, miten me sanotaan, käsittelemättä, niin voidaan yksi yleisökysymyskin vielä loppuun laittaa, mutta olette valmistelleet varmaankin vastausta. Ovatko suomalaiset korkeakoulut valmiina tähän vuorovaikutukseen? Jos täältä päästä lähdetään, niin mun mielestä niin kuin on. Tämähän on tietysti syväjäädytetty koronalla 2,5 vuotta vähintään ja vielä vähänkin ollaan etämuodossa, niin mun mielestä niin tässä pitäisi ottaa semmoinen joku tempasu, että seuraavan puolen vuoden aikana kaikki lähtevät mukaan, ei yksin, ja tosiaan laajasti työpaikkayhteistyöhön, niin oman niin kuin toimensa ja työnkuvansa mukaisesti niin ottaa sieltä pari uutta asiakkuutta ja lyödään sinne CRM, niin me saadaan aika paljon tavaraa lisää. Ja CRM johtaa? No ei CRM kyllä johda mitään, kyllä mä sen verran vanha-aikainen olen, niin kyllä se ja ihmiset johtaa tätä hommaa.
Joo, ihmisten pelihän se on, ja kyllä niin kuin ainakin mittakaavassa, jos verrataan, meillä on KV-projektissa jonkun verran oltu mukana, niin suomalaiset korkeakoulut tiedostaa tämän. Ehkä se johtuu siitä, että me ollaan kaukana vähän kaikesta, ja me ollaan kuitenkin aika pieni maa, niin kyllä täällä niin kuin tämä on jo sisäistetty. Että vaan lisää sitä oikeaa tekemistä, niin kyllä tosta hyvä tulee. Joo, kyllähän me ollaan niin kuin valmiita, ja kuten tässä on tullut aika paljon monesti jo esille, ja Pasikin on korostunut sitä, että niin kuin monella eri tasolla. Että se, niinku, se on niinku, se, niinku, sieltä niinku, isoja konsortioita tai isoja linkkejä ja monika, no yliopisto varsinkin, me ollaan aika kovasti tehdään näitä hankkeita, missä me ollaan yksi toimija ja sitten siellä on jostakin Aasiasta tai Jenkkilästä tai ennen kaikkea Euroopasta, nyt sitten EU-rahoitusten myötä, niin on paljon partnereita ja tehdään koulutusyhteistyötä ja tehdään tutkimusyhteistyötä ja enemmässä määrin myöskin tämmöistä yritys-yliopistoyhteistyötä niin kuin Euroopan laajuisesti, mutta totta kai se on niin kuin vaan se, että sitten sieltä mennään niin kuin jokaiselle tasolle, että yhtä lailla se on tärkeää tehdä sitä siellä niin kuin opinnäytetyöllä tai kurssitasolla, että tehdään jotakin kurssin osioita sillä lailla, että hei, että voisiko me tällä tietotekniikkakurssilla, mä en tiedä, pelaako kukaan enää Angry Birdsia, mutta voisiko siihen koodata vaikka uuden kentän tai jotain muuta. Et, niin kuin, et hyvin niin kuin maasta lähtöisin, jalat maassa ja sieltä sitten ylöspäin niin kuin päät pilviin, niin kaikki on mahdollista ja nyt on hyvä aika aloittaa tekemään sitä. Mahtavaa. Olisiko meidän yleisöllä jotain jäänyt hampaankoloon? Niko, ole hyvä. Voiko Niko Kiviho, josta ammattikorkeakoulu, päivää. Mitäs yritysten valmiudet tähän vuorovaikutukseen? Kun nyt ollaan puhuttu korkeakouluvalmiudesta, miten te näette sen ja mitkä heidän odotukset on? Elikkä toistan, kun mulla on tämä mikrofoni, eli kysyttiin yleensä, että mikä on yritysten valmius tähän vuorovaikutukseen ja odotukset sitä kohtaan. No, jos mä vastaan vastapuolesta, niin ehkä lähimpänä tätä porukkaa, niin kyllä siellä ihan samalla tavalla tarvitaan sitä, että he tarvitsevat sitä tietoisuuden lisäämistä, että mitä tässä voidaan tehdä, ehkä vielä jopa enemmän kuin ne korkeakoulut, että siellä ei välttämättä osata sanoa suoraan, että edes mikä se kivikengässä on, missä me tarvittaisiin apua. Että tarvii semmoista muotoiluosaamista ja muotoiluapua siinä niin kuin se asioiden selkeyttämistä, palvelupolkuja. Tarvitsevat apua. Pienet varsinkin ja PK-yritykset, niin kyllä siellä niin kuin se kulttuuri ei välttämättä ole niin olemassa vielä. Kyllä, ja ehdottomasti se lähtötila olettamaan, että se on niin kuin oikea ja realistinen, että ei hätäpäissään mennä lupaamaan liian nopeasti ja liian paljon. Vasta kun ymmärretään molempien puolin prosessit ja tavoitetilat, niin silloin on hyvä lähtökohta lähteä rakentamaan sitä pidempää ja pysyvämpää yhteistyötä, tai ei kannata mitään pikavoittoja ottaa. Joo, ja se on totta kai se niin kuin yrityksestä kiinni, toiset tarvii ja toiset ei tarvii. Ja meilläkin on sitten yliopisto, kun siis meillä on kaikkien alojen asiantuntijoita siellä. Monitieteinen yliopisto, niin sitten se, että joo, että kysyt vaan sieltä, niin keneltä? Että tässä olisi kohtaanto-ongelma, että joo, tänne vaan. On meidän siinä se innovaatioasia. Juuri näin. Tämä oli mainospuhe, että kohta puhelin soi. Mutta joo, siis et siellä se on mut molemmin puolin, että se on niinku se tämmöinen pieni kohtaanto-ongelma, mutta se, että pitäisi päästä siihen, että kun me päästään siihen kommunikaatio, ja kun saadaan se ensikontakti ja muuta, niin first contact, taas mentiin Star Trek, niin sitten kyllä se sitten siitä yleensä selviää, että päästään eteenpäin. Se oli ihan hyvä huomio siinä mielessä, kun katsoin teidän sivustoa, ja siellä oli Reija Häkkinen oli alussa, kun oltiin yhteydessä, kun vanhasta tutut ollaan vanhastaan, niin siellä oli työelämäpalveluiden sivulla hyvin yhteyshenkilöt ja sieltä pääsi linkin katsoa, että missä opiskelijat ovat olleet tekemässä yritysten kanssa toimeksiantoja. Oli aika hienosti kuvattu ja vähän kateellisena, kun me tehdään sitä täällä, mutta me ei puhuta siitä. Niin vähän tuli kateellisuus sinne, että Tiedeyliopisto on osannut ottaa tämän myöskin eräällä tavalla niin kuin mainostettaakseen, että teidänkin monitieteinen opiskelijakunta voi auttaa yrityksiä näissä. Niin, se minimilupaus yritysten suuntaan olisi aina se mun mielestä, että asia otetaan vastaan ja käsitellään. Et se
Molempiin suuntiin tietenkin, mutta siis se, että olisi hyvä, että olisi semmoinen tavallaan vähän niin kuin musta Ghostbusters-elokuva, se oli semmoinen niin kuin nappi, mitä painettiin ja alkoi valot välkkymään, niin semmoinen joku 24 tunnin varoaika tai joku tämmöinen niin kuin lupaus siitä, että kiitos, olemme vastaanottaneet sähköpostin ja palaamme tähän niin kuin välittömästi, tämä oli mielenkiintoinen aihe tai joku tällainen, että se niin kuin ensimmäinen kohtaanto tulee niin kuin positiiviseksi, koska se on hirveätä, jos se joskus uskaltaa se yrityspolo niin kuin ottaa yhteyden korkeakouluun ja laittaa johonkin etsiä vielä kaivaa verkkosivujen kätköstä sen infon postin tai johonkin, että onkohan tämä oikea, laitan kuitenkin, kirjoittaa pitkät raapustukset ja send, ja sitten kahteen viikkoon ei tapahdu mitään. Siitä meidän pitäisi tietenkin päästä niin kuin siihen ensimmäiseen sellaiseen, niin kuin, että asia käsitellään ja se on nyt niin kuin prosessissa. Ja mielellään käsitellään muuten kuin sillä lailla, että vastaus tulee, että ei, en ole oikea, sorry. Niin, etsi joku muu. Hei, minä kiitän panelisteja, minä kiitän yleisöä. On ollut informaatiorikas. PS, Juha Saukkosella on joku vielä mielessä. Joo, Saukkosen Juha, vaikka ammattikorkeakoulutettu international business. Jäin miettimään, kun puhuttiin, että nyt Oulussa pannaan lisää väkeä liikkeelle. Ja me tiedetään, että Oulussa on kerrottu saavasti instituutti, joka olemassa ollut tarkoitus on kehittää ja tutkia mikroyrityksiä, niin mä jäin miettimään, että täällä meidän keskisuomalaisessa skoopissa, niin tämä kuuluu meidän kaikille, että tämä on. Ja yleensä tuppaa, että joku asia kuuluu kaikille, niin joku oikeasti kellään. Kaipaisitteko tänne jotain selkeämpää niin organisaatio, joka ottaisi tästä kopin, vai voidaanko me jatkaa tälle, että tehdään kaikki, verkostoidutaan. Mitä näkisitte, kun joku sanoo, että se tuppaa toimimaan, kun se on joku pääbisnes vähän niin kuin. Pitäisikö meidän ajatella, että selkeämmin niin pääbisnes joillekin ja sitten sitä mitattaisiin ja löytäisiin tavoitteet ja niin edelleen, vai mennäänkö me tälleen niin kuin maailman tappiin? Lyhyesti mikrofoniin sanoen. Yleisöstä tuli kysymys, että kun Oulussa on tämmöinen esimerkiksi Kerttusaalasti instituutti, joka paljon koordinoi tätä aihetta, pitäisikö meillä Keski-Suomessa olla joku vastaava organisaatio tai toimija, joka tätä avittaisi? Kyllähän siis hyvin useasti on havaittu tämä juttu, että pitää olla se champion tai se omistaja, että jotakin tapahtuu. Eli jollakin henkilöllä pitää olla se halu, kyky ja lupa, että se tapahtuu. Mutta se, että tarvitaanko siihen uutta instituutiota tai uusia niin kuin tämmöisiä hallinnollisia rakenteita, niin en nyt allekirjoittaisi ainakaan tämmöistä vaadetta. Että se, joo, sitä se tarvii, että jollakin on se halu, lupa ja kyky, mutta niin, no siinä se on, ei se muuta tarvi. Joo, en mäkään välttämättä, niin, tuolla voi halkaa ottaa. Joo, mun mielestä toi on kyllä todella niin kuin hyvä ja tärkeä kysymys, että jollain se vastuu pitää siellä olla ja se jaettu vastuu siihen en usko. Me on tehty paljon hankkeita tässäkin maakunnassa tämän asian eteen, on ollut erillisiä niin kuin, vaikka kaikkien korkeakoulujen tai niin kuin yhteisiä juttuja, siellä on yhteiset nettisivut ollut ja yhteinen myyntiporukka tai yhteistyöporukka, kuka lähtee. Ja ennen kasvua openiakin, niin siinä oli iso porukka, ketkä teki sitten niin kuin näitä hommia. Miksi ne on sitten kaikki loppunut, niin siinä ehkä hyvä kysymys, että sen piti juurtua tänne ja jäädä pysyväksi tekemiseksi sitten. Niin ehkä mä kuitenkin lähtisin tällä hetkellä niin, että se pitäisi siellä ehkä teille niin kuin laitoksilla tai meillä niin kuin yksiköissä, niin siellä tai tulosalueella, niin siellä olla se Juha mainitsema vastuu ja siellä ne tavoitteet ja mittarit ja se tekemisen taso, koska sitten taas niin kun se on kuitenkin lähellä sitä, missä on se substanssiosaaminenkin, niin mä vastuuttaisin sinne ja mun mielestä tämä luovuutta, kumppanuutta, tämä valmennusohjelma, missä näitä niin kun henkilöitä kehitettiin, ketkä sitä tekisi, niin silläkin ajettiin siihen suuntaan, että se olisi siellä lähempänä, mutta se jäi ehkä vähän kanssa sitten nyt, että miten se vastuu sitten oikeasti sinne laitetaan, niin se on ehkä pikkusen vielä tarkentumatta. Ja siis kun tämähän ei ole semmoista työtä, mikä tulee valmiiksi, että tätä ei voi ajatella niin, että nyt me on tehty yhteistyötä 3-4 vuotta tai meillä on ollut strategisessa päätoiminnassa käynnistää vaikka korkeakouluyritysyhteistyötä. Tämä on nyt valmis. No ei ole, kun sitä pitää tehdä koko ajan. Se on läpileikkaavaa ja sen pitää olla niin kuin päätehtävä. Niin. Se,
Sitten se ehkä se, että jos se on niin kuin yksi paikka täällä ja sitten kun lähdet sinne vaikka organisen kemian käytävää tallustelemaan ja nyt näkee, että nyt se tyyppi jostain ulkoa tulee vitsi, sillä on joku nakki, niin ne kaikki ovet menee kiinni ja selät häviää. Niin siinä mielessä sen pitää olla siellä sisässä oma ja siellä pitää olla oma merkitys, että miksi me halutaan tätä työpaikkayhteistyötä tehdä, niin mä en... Mutta voi, että niin, kyllä. Mm. Sitä ei välttämättä tarvitse tehdä mun mielestä kanskaan uutta rakennetta siihen, mutta mitä tahansa, sitä voi paremmin, sitä voi viestiä paremmin, sitä voi niinku tuoda esiin paremmin, että tällä lailla me sitä tehdään, niin se varmaan olisi niinku ehkä enemmän. Jospa tämä klousattaisi sillä tavalla, että meillähän on jo yhteistyötä korkeakoulujen ja toisen asteen koulutusinstituuttien kanssa. Tämä edufuturakuvio, mitäs jos sitä lähtisi tehostamaan nyt sitten työelämä kanssa, tavallaan semmoista työelämä-edufuturaa korkeakoulujen kanssa, niin kenties siinä tarvittaisiin tätä brokeria, mutta laitan, että piste ja lopetan tämän paneelin tähän, jotta pääsette yleisö tekin rentoutumaan täällä. Tekin paneelisit rentoutumaan nyt sitten tauon äärellä. Hirveän paljon kiitoksia. Meillä on missä? Täällä. Totta kai. Pitää nyt jäädä teille jotain muistoa Jamkista. Tossa on. Kiitoksia. Jyväskylän yliopiston edustajalle Crazy Townin mainostettavaksi. Ja koska sä oot jo täällä, niin sulle tommonen kesto kahvikuppi. Meet jokaisen kahvilaan sillä samalla kupilla. Hei, kiitos yleisölle. Ihanaa, kun olitte paikalla.